Murhaisilla oli jalkapallon maailman mestaruuskisa. Eri värisiä, eri kokoisia murhaiset kokoonnuvat. Iso matsi. Ja jokainen joukkue oli niin valtava tuhansia miljoonaa kannattajia. Syntyi semmoinen tilanne, että kannattajat haukui toisiaan. Syntyi kauheasti ikävä tappelu. Ja kun päivä päätyi, niin tuhansia murhaiset päätyi sairaalassa. Ja peli oli peruutettu. Näin seuraava kerran, kun oli järjestetty sitten iso turnaus, koko maailmassa murhaiset kokoontuvat ja teki pelisäännöt, joka oli kohteliaisuus, suvaitsevaisuus ja toisten kunnioittamiseen. Ja näin peli onnistuu ensimmäinen kerran elämän murhaisilla. Elämässä pitää olla kaikilla sama pelisäännöt. Yhteisillä säännöillä luodaan tasa-arvoinen yhteiskunta. En ole ihan perussuomalainen, mutta en ole koskaan havennut ruotsalaiselle kilpailulle. Juuret ovat Afrikassa, sydämeni on Suomessa. Kiitos.